Ciao meikäläinen, tosiaan et ja tervetuloa uuden vedon pariin. Eli tässä videossa me tosiaan pelaillaan vähän Mindplexin Bridges. Ja no niin, eli totta tosiaan tervetuloa. Pelataan paremmalla gammalla tällä kertaa, että näkeekin täällä luolissa ja tälleen ja. Joo, viime videossa toisessa videossa. Jommaskummas mä sanoin, että mä hankin tosiaan uuden puhelimen. Ja nyt olen päätynyt siihen tulokseen, että en muuten todellakaan hanki. Koska mä vastaan, että kuinka himmetisti mulla tulee menee rahaa bensaan. Ja jos mä haluaisin tehdä jotain ylimääräisiäkin ajoja vielä, niin oh hell no. Ja joo, mä oon aika köyhä ihminen, koska mulla ei oo teitä. Mä en saanut kesätöitä, mä menin ripille vasta juuri ja mä en oo päässyt edes konfikseen asti vielä. Joo. Tällaista minulla. Mä tiedän monia mua nuorempiakin, jotka on päässyt töihin ja mä en niitäkään valittais. Mutta niin. Mitäs mä puhuisin? Jos jotain kiinnostaa, tuskin, mutta arvatkaa mitä. Mulla on derbi. Ja nyt tyyliin vittu 69% väestöstä, joka katsoo tätä videota. Lyy derbi, derbit leipoo, hyi. Fufu, älä osta ikinä derbiä. I cannot agree with that, joten tosiaan en ole samaa mieltä, että derbit leipoisi. Vaan olen sitä mieltä, että se tosiaan riippuu, että yksi, viritätkö sitä lelua? Kaksi, mä löin just mun mikkiä. Ja kolme, huolotko sitä oikein? Koska niinku derbi on sen verran yleinen, että siihen löytyy niin paljon osia, että sen takia niinku sitä viritellään ja sit osa osista on tosi huonoja ja sen takia ne leipoo ja sit ne on saanut tosi huonon maineen ja niissä on tyyli sama moottori kuin Yamahassa ja niistä ei sanota samaa ja ai. Ootteko koskaan miettinyt tätä näin pitkällä? No ette varmaan. Don't hate for derby. Paitsi sit kun se leipoo. Sit saa. Joo, ihan vapaasti saa hateen derbiä, kun se leipoo. Mut joo, mä mietin, että rupesko tekemään jonkin tyyppisiä motovlogeja ja vastaavaa. Mä kuitenkin harkitsen sitä edelleen, koska niinku tyylin kukaan ei tiedä, missä mä oikeastaan asun. Ja sit mä en halus olla silleen niinku, joo mä asun, piip, insert a city here. Ja niin, mut mä oon kuitenkin 15 ja niin. Tää no, fun fact, mä en edes oo 15. Jos mä olisin 15, mulla ei olisi vielä edes korttia, mutta mä olisin tällä hetkellä tyyli ajelemassa nurmikkoa ruohonleikkurilla, jota kutsutaan derbiksi. Joo, tällaista. Meikällä. Mut joo. Osalla mun katsojista varmaan on jonkin tyyppinen mopo ja nyt on mun ahjeessa huutamassa, että derbi on paska ja mä nyt perustelin oman näkemykseni asiasta sen verran hyvin, että luulisin, ettei niitä kauheasti tule enää, että derp on perseestä, mutta totta kai kaikilla on omat mielipiteensä, että toi mulkaroidut jos tappaa mut, joten hirtetään se palleista seuraa lyhtypylvääseen, onneksi mulle ei lakannut kauempaa ja mä olisin muuten kuollut. In the arms of an angel. Jos joku ihmettelee, miksi mun mikki on näin hiljaisella, niin syyhän siihen on se, että minulla on sisaruksia, jotka eivät osaa pitää törpänsä kiinni, joten he huutavat. Jeppiä jei, ne eivät huuda edes mistään hyvästä syystä. Niitä vaan vituttaa ja ne päättää, että minähän huudan nyt. Haastakaa tai muut paska. Ja tälleen. Voisin tehdä jonkun derbi-esittelyvideon sit jossain vaiheessa. Viimeistään silloin, ootas, oisko 12 päivä mitään? Viimeistään 12 päivää ensi kuuta, koska mä saan 9 päivän luvat 99% varmuudelle, jos mä nyt pääsen läpi. Ja sitten silloin alkaa koulut 10. päivä ja mä teen jotain 9. päivä, eli mä ajelen 9. päivää ja sit on vähän silleen, että ehkä 9. päivä tai 12. päivä, koska muut päivät on koulu ja sitten 12. päivä mulla ei ole mitään,
Ja 13. päivä mulla olisi mun kaverin rippijuhlat, että mä ajattelin, että mä menen sinne sitten derbille, että en ehkä silloin kerke tehdä sitä. Katsotaan nyt. Ja joo. Hän on kutsunut minut sinne ystävällisesti ja päätän, että minähän sitten menen sinne, jos nyt aikaa riittää. Ja minullahan sitä aikaa yleensä on aika reippaasti. Sen takia videoitakin teen. Sitten kun alkaa koulut, niin mä alan panostaa kouluun ja sitten ei tule ehkä niin paljon videoita, että niin kun joko toinen päivä voisi olla aika optimaalinen ajatus jopa siitä, että milloin tulee videoita ja tälleen. Mutta katsotaan nyt, että löydettiin dimundeja. 2 vai 3 kappaletta. 3 näköjään. Ja onko vörtti enää tähän timanttipikki? On. Se on aina vörtti. Paitsi tässä tilanteessa ehkä. En tiedä. Jolona ilmaan ei voi estää. Munaa kestää. Pelasta peli, jos ei edes siitäkään. Onpas perseestä. Mä oon tosi hyvä laulaa. Mä oon tosi hyvä laulaa. 4 minuuttia vielä aikaa. Ja mä löysin lisää timunttia. Mennään tänne päin. 9 sekkaa vielä oreihin. 2.1 sekkaa ja nyt se on valmis. Timanttia löytyi vielä lisää. Tää on ollut tähän mennessä tosi vörtti. Otetaan nää raudat tästä, mitä me löydettiin. Koska niitkin saattaa tarvita ja sitten mennään tänne päin ja mennään tästä kullan ohi, koska kultan perseestä ei sitä ei tarvi mihinkään ja ottaa tästä vähän rautaa ja tälleen. Ootas, tosta on otettu jotain, joten mennään vähän tänne päin ja timunttia löytyy. Musta tuntuu, että mä oon ottanut tästä ja mä oon unohtanut ottaa täältä, mutta ei näköjään. Joo. Tää on ollut tosi vörttiä tää timantin hakureissu nyt jo. Ja mä en ois hakenut vielä paljon. Jatketaan tänne päin. 9.7 sekkaa. Ei kauan enää. Näitten timanttien jälkeen me voitais mennä tonne pinnalle vähän kattelee. Tai no itseasiassa ei, ihan turha. No diamond found, joten nyt me voitais mennä, koska ei löytynyt enää. Kyllä me löydetään vielä, mä oon ihan varma siitä, mutta katsotaan, että mistä ja milloin. 20 rautaa. Voitais tehdä tästä kaikki tarpeellinen esim. Näin ja sit voitais tehdä näin ja näin ja näin ja näin ja näin ja katsotaan, me voitais tehdä vielä housut, mut mä ajattelin, että mä nyt säästän näitä timantteja tohon chestplateen, joten joo, katsotaan kohta. Mennään vähän tänne päin. Surprise, we found some diamonds. Jolo! Toi oli aika jolo kyllä. Mä tässä voit vaikka kuolla. 19 tsekkaa nää viimeiset timantit, jos me ei nyt löydetä ennen tätä skannausta. 11 tsekkaa. Nyt. Mennään ylöspäin vaan. Minuutti aikaa vähän allekin ehkä jopa. Itse asiassa vähän yli. Se on aina vähän yli, jos näkyy vaan minuutti. Kai meillä on vielä aikaa seuraavassa skannauksessa. 3 sekkaa. Ehkä se on vörtti vaan skannaa tästä. Sitten olisi silleen ei löytynyt, joten mennään pois. Olisi ehkä ollut vörtimpi jossain muualla, mutta jossain. Eiku niin. Chestplate ja sit jää ne vielä 4. Voitais noin loput vaan ittiä ja me voitais löytää, jos me löytäis 3, me saatais tehtyä semmonen hässimisneste. Jos me löytään vaan 3, se on kaikki mitä mä tarviin. 6.1 sekkaa. Nyt pitäis löytyä. 1.7. Nyt. 3 timanttia. Vain 3. That's all I ask for. 1. 2.
ja voi hässimiskeitto. Et oo tosissas. Jatketaan tänne päin. Meidän pitkää matkaamme. 13 sekkaana. Sit voitais tehdä housutkin, kun ollaan tullut ylhäästä. 7 sekkaa. Onneksi me ollaan täällä, niin meillä ei lakaan toi siltoispavunaus. 0,5 tästä. Okei, okay, nice, löytyy. Joo. Siinä ei ollut. Tadaa, missäköhän voisi olla meille vähän timanttia. Siellä. No niin, se oli se yksi, mitä tarvittiin. Eikö se oli nyt 7? Ja sitten me voitais lähteä rakentamaan tästä ylöspäin. Okei, meillä on, me ollaan punaisia. Ja meillä on täydet pelaajat. Meillä on vielä aikaa. Joten joo. Katsotaan, mitä me saadaan aikaiseksi. Me sitä uuden chestplate, mutta sit onneksi ei ollut tarpeeksi. Mä olisin muuten tehnytkin. Onneksi ei ollut tarpeeksi noita rautoja. Okei. Tuolla on pelaajia. Tuolla on pelaajia. Meidän pelaajat. Pöpönää vähän. Mistä toi muka olisit kenetkä tappanut? Vähän epäilää, että se... Tää on mahdotonta. Mennään mieluummin... Mä menisin mieluummin tonne päin ainakin. Koska jos noin menee tuolla... Tuolla menee meidän tiimileisiin. Pelastaa tää mun tiimileis. Okei, okay, mistä mun... Okei, okay, hacks. Okei. Okay. No, se oli semmonen bridgesi. Tää oli vähän tylsä, mutta mulla on vähän kiire, koska mun frendi tulee meille tän hakemaan kohta. Lähetään vähän ulos. Ja tälleen, joten kiitos kun katsoitte. Toivottavasti tykkäsit. Jos tykkäsit, jättäkää tykkäys. Ja tää oli vähän tällainen asiavideo taas, että ei muuta. Seuraava videossa se olisi kuitenkin häkkerit voitti ja ciao.